Lähdin ajelen ihan aikainen kuluksi näitä mettäautoteitä. Se lähdin katsoa tämmöistä lyhyellä mettäkoneuralla autolla. Vähän oli, mettäkoneuralla niin oli vähän semmoista pahempaa paikkaa. Tuossa on tosiaan joku tommonen koppi, minkä pääsee. Siellä on sängyt ja kaikki. Pitää käydä kuvaamassa sekin. Pitää lähteä vielä tuosta grillaille. Ja täällä oli näitä... Roope, tule! Täällä oli... Roope! Roope! Tule! Täällä on niitä hirveen jämiäkin. Täällä on joku jalaton hirvikin. Ne on kylkiluita ja... Siinä on jalat näkyy ja... Tai sorkat näkyy pikemminkin. Tuossa on pääkallo ja... Tuo näkyy vähän hampaita ja täällä on enemmänkin näitä. Tosiaan takaveto päällä ei pääse jonkun verran parisataa metriä sitä mettäkoneuraa. Sitten se jäi jumiin. Löi hitaan neliveron, niin se lähti ihan hyvin liikkeelle siitä. Ja... Mä ajattelin, että tänne voisi tulla joku kerta. Ottais muutaman muumin mukaan. Ja... Että puita jonkun verran tuossa on. Teki semmoitten jonkinnäköisen nuotiopaikan tuohon grillaili siinä. Ja oli syötä täällä, että ne oli tuossa nukkuisautossa. Vai mitä, Roope?